Hei vaan! Ja tervetuloa meidän ystäväpäiväspesiaalin pariin. Nyt me ei tehdäkään mitään ruokaa, vaan me tehdään tämmönen helppo ystävänpäiväkakku. Ollaan siis oikein tosi laiska. Me on ostettu valmis marenkipohja. Näitä on 2 kappaletta. Eikä kukaan edes viittinyt avata pakettia etukäteen. Täältä löytyy tämmönen pikkunen marenkipohja. Laitetaan se tohon. Se on ihan loistava. Tämä toinen saa jäädä tohon oottelee. Sitten me laitetaan siihen päälle. Oi kuinka hyvä hajuisia vaahtokarkkeja. Koska me halutaan, että se on söpöä. Niin. Toi muuten meni rikki. Ehkä se ei näy sinne. Sitten meillä on tämmöisiä Daimama rapuukarkkeja. Ja sitten laitetaan vähän mansikoita tänne väliin. Tulee oikeasti ihan superhieno. Taas vaikka pääsee sanomaan, että vaikka itse sanonkin. Kuten sanottu, että tämä kokkailu ja jälkiruoat ei ole ihan mun ominta alaa. Niiden syöminen tosin on, mutta tästä tulee kyllä nyt ihan vallan mainio. No nyt. Tuohon keskelle sitten tommosia. Tiedä vähän. No. Tarviikohan lisää suklaata? Mitä sanot? Tarvii vähän, eikö joo? Laitetaan, joo. Kameramies sanoo kyllä. Päädymme siis siihen, että otetaan siihen vähän lisää suklaata. No. Suklaata ei voi olla koskaan liikaa. Mun mielestä se on aika jees. Ja nyt kun mä oon tehnyt mun rakkaalle tämmösen jälkkärin, niin siihen kuuluu tietysti myös ystävänpäivän kunniaksi vähän kuohuviiniä. Pinkkiä proseccoa, koska se on niin hyvää. Paitsi me mansikoitakin olisi jäänyt tähän vielä. Ja nyt sitten se oikea tapa avata kuohuviinipullo. Otamme kiinni korkista ja käännetään. Ja kas, se ei lennä mihinkään se korkki, vaan se odottaa tuossa. No niin. On pakko tehdä tää näin, koska muuten tästä ei tunnu. Ja sitten kaadetaan sitä lasin reunaa pitkin, niin se ei kuohu yli sieltä. Kaikkea sitä ihminen oppii, kun vanhaksi elää. No niin. Hyvää ystävänpäivää kaikille. Skål.